Se on juuri näin, että elinkeinoelämälle tämä hanke on monien muiden hankkeiden ohessa ollut todella tärkeä. Ja me ollaan oltu tässä hankkeessa mukana oikeastaan ihan alusta asti. Taisi olla niin, että 2014 vuonna me EK:ssa tehtiin tällainen selvitys, tai teetätettiin tämmöinen selvitys siitä, että millä tavalla me tätä lupajärjestelmää voitaisiin kehittää nimenomaan näitä palveluja digitalisoimalla. Ja silloin ja sen jälkeen se alkoi meille olla hyvin selvää, että tämä on se tie, jolla kyllä varmasti kannattaa jatkaa. Ja siitä näkökulmasta ollaan tietysti hyvin iloisia ja tyytyväisiä, että me ollaan tänä päivänä tässä, missä me ollaan. No, mä vähän vielä tätä laajempaa kuvaa sitä, että miksi tämä on niin tärkeää. Ei ainoastaan oikeastaan yksinomaan elinkeinoelämälle, vaan myös Suomelle kokonaisuutena. Ja tänä päivänä tietysti tämä aihe on tosi tärkeä, kun me ajatellaan, että tuossa noin kilometrin päässä Säätytalolla mietitään, että mitä tälle Suomelle nyt sitten seuraavat 4 vuotta ruvetaan tekemään tai mitä pitäisi tehdä. Ja meille tietysti luontevaa on katsoa yritysten investointiympäristöä. Se on tärkeä kysymys ja yksi meidän tavoitteista on se, että Suomen pitäisi nyt minimissään pystyä pääsemään Pohjoismaiden kanssa samalle tasolle. Ja tämän kuvan otin tähän mukaan oikeastaan sen takia, että tässä katsotaan nyt Suomen investointiastetta suhteessa muutamiin maihin ja eurooppalaiseen keskitasoon. Ja en mene tähän sen syvemmin, mutta täällä kulmassa oleva, oikeassa kulmassa oleva kuva osoittaa vain sen esimerkiksi, että Suomen ja Ruotsin investointiasteen asteessa on aika suuri ero. Ja tästä me ollaan vähän huolestuneita. Ja tietysti me mietitään EK:ssa sitä, että mitä täällä Suomessa pitäisi tehdä, että me saataisiin lisää investointeja talouteen ja sitä kautta tätä kestävää kasvua eteenpäin ja meidän työllisyyttä ja mahdollisuuksia sitten järjestää meillä hyviä palveluita ja jatkaa sellaista yhteiskuntaa, joka on varmasti meille ollut pitkään todella tärkeä ja varsinainen ylpeyden aihe, niin silloin tietysti tullaan tähän, että meidän pitää myös yrityksille pystyä luomaan koko ajan kilpailukykyistä toimintaympäristöä. Ja yhtenä kysymyksenä tietysti tässä on nämä tällaiset lupajärjestelmät. Ja tämän asian merkitystä korostaa myös se, että meillä on nimenomaan näissä lupajärjestelmissä, mistä me tänä päivänä puhutaan, niin todella merkittävistä taloudellisista intresseistä kysymys. Me ollaan EK:ssa nyt 3. kertaa tehty tuossa viime vuoden lopulla yrityksille tällainen kysely nimenomaan liittyen näihin lupajärjestelmiin ja siihen, että kuinka hyvin toimiviksi ne koetaan, kuin hyvin ne palvelee. Ja sitten toisaalta me ollaan kysytty sitä, että minkälaisia investointeja, minkä suuruisia investointeja näissä lupajärjestelmissä on sisällä. Ja kaikilla kerroilla, kuten viimeksikin, niin lopputulos oli se, että kyllä me tietysti miljardiluokan investointeja näissä järjestelmissä pyöritetään. Ja tästä tulee tietysti myös se intressi, että tämä on Suomen kannalta tärkeää, että me hoidetaan tämä järjestelmä sellaiseksi, että tämä toimii hyvin ja sujuvasti. Sitten tämän kyselyn tuloksena tietysti oli myös se, me kysytään siinä todellakin tätä myös, että miten nämä järjestelmät toimii. Ja kyllä tämä vastaus edelleen aika kriittinen on ollut. Tämä kysely tehdään nimenomaan yritysjohtajille ja sellaisille yritysjohtajille, joilla on nimenomaan näihin lupakokonaisuuksiin liittyvää kokemusta. Luvansaanti on edelleen hyvin pitkäkestoista. Siinä me ei olla mitään radikaaleja hyppyjä onnistuttu tekemään, vaikka me ollaan kyllä mielestäni tälläkin porukalla tällä hallituskaudella aika lailla niskalimmassa töitä yritetty painaa. Ja sitten se toinen yritykselle tärkeä asia se, että nämä järjestelmät ja sen luvan saanti olisi ennakoitavaa, niin siinäkin meillä on vielä parannettavaa. No sitten kysyttiin tietysti myös tästä digitalisointiasiasta ja kyllä siellä niin kuin yli 50% vastanneista oli sitä mieltä, että tämä on erittäin tai vähintäänkin melko tärkeä toimenpide, joka tälle järjestelmälle kannattaa tehdä. Mutta sitten mä haluaisin ottaa myös yhden semmoisen vähän toisen tyyppisen kysymyksen esille, eli nämä meidän ilmasto- ja ympäristöhaasteet. Ja siitä näkökulmasta mun mielestä tämäkin järjestelmä pitäisi niin kuin nähdä nimenomaan keinona edistää näitä asioita. Meillä on tuolla nyt porukka Säätytalolla miettimässä kestävän kehityksen tulokulmasta meidän seuraavaa 4 vuotta ja pidempääkin aikajaksoa. Ja siellä puhutaan paljon tästä cleantechin edistämisestä, että se on tulevaa kasvua meille, sieltä tulee meille vientituloja ja meillä on siinä tosi paljon osaamista. Ja
tämä koko meidän yrityskenttä, joka nimenomaan sillä alueella työskentelee, on näiden lupajärjestelmien varassa täällä kotimaisella niin kuin kentällä ja toimintaympäristössä. Eli jos me nyt vaikka puhutaan energiasektorin ilmastoystävällisestä niin kuin teollisuudesta ja siellä sit muutoksesta, niin ne menee kaikki lupa-asiat tämän järjestelmän lävitse. Ja siinäkin mielessä tämä on niin kuin todella tärkeää, että me kehitetään näitä systeemejä. No, mä en malttanut olla ottamatta tätä kuvaa mukaan tähän. Me ollaan täällä puhuttu nyt siitä, että missä me ollaan. Ja ehkä nyt tänä päivänä pitää sanoa vielä se, että missä me ei, uskoisin, että ei enää haluta olla. Tämä esimerkki on muutaman vuoden takaa. Tämä on nyt edelleen meidän arkipäivää. Eli tässä oli kyllä ison yrityksen hankkeesta kysymys. Prosessikin oli pitkä, kesti kaikkea 9 vuotta ennen kuin valmista tuli. Mutta tämä nyt liittyy tämän päivän aiheeseen, että me edelleen hoidetaan tätä meidän lupaprosessia tällä tavalla. Eli tässä oli 64 mapin kuorma paperikopioita, josta sitten lupaviranomainen pyysi kutakin mappia 7 kappaleena kopioina. Ja tässä sitten yritys vuokrasi pakettiauton ja vei sitten tuonne aluehallintoviraston takapihalle nämän kuorman. Eli varmasti tämä byrokraattinen puoli tulee aika hyvin tässä kuvassa nähdyksi. Mutta sitten miksi tämä on tärkeää tämän asian niin kun vieminen noin niin kun muutenkin, niin tässä on tullut esille tämä yhden luukun palvelujen mahdollistaminen. Ja se on kyllä tosi tärkeä juttu. Eli meidän pitäisi päästä pois siitä, että se toiminnanharjoittaja, se asiakas on se, joka sitten vie nämä mappipinot ensin yhdelle viranomaiselle, sitten toiselle ja sitten niin edelleen, saadakseen sen koko lupakokonaisuuden hoidetuksi. Eli kyllä tämä ajatus, että nämä luvat yhdellä hakemuksella ja yhdellä tietojen toimittamisella tulisi hoidettua niin pitkälle kuin mahdollista, niin on kyllä tosi tärkeä tavoite. Sitten se toinen puoli on se, että näiden viranomaisten pitäisi siihen toiminnanharjoittajan, yrittäjän ja kaikkiin muihinkin asiakkaisiin, tässä järjestelmässä on muitakin asiakkaita kuin yritykset, niin viranomaisten pitäisi puhua yhdellä äänellä, ei niin, että yksi sanoo ensin yhtä ja sitten toinen sanoo, että ei tämä riitä, tai siellä on myös tietysti nämä oikeusprosessit, valitetaankin toisen viranomaisen päätöksestä ja niin edelleen, että kyllä se tulokulma pitäisi olla tämä, että me päästäisiin tähän yhden äänen viranomaiseen. Sitten tämä hallinnollisen taakan keventäminen on ihan itsestäänselvä asia. Tietoa pitää käyttää huomattavasti tehokkaammin. Näitä menettelyjä pitää uudistaa. Mä olin tosi tyytyväinen tästä sitovaisin mukaan tulosta tähän hankkeeseen. Tämä toimintatapojen muutos ja se, että tämä meidän kulttuuri näistä siiloista yhtenäiseen tarkasteluun ja siihen yhteistyöhön, niin se on tämän hankkeen ja tällaisen yhden luukun ajattelun niin kuin ehdoton edellytys. Mä en usko, että se muuten tapahtuu. Että erittäin hyvä, että tämmöinen on tuotu tähän mukaan. Ja sitten mä näen tässä kyllä myös selvästi sen, että me pystytään tätä yksittäisten lupien käsittelyä keventämään näillä järjestelmillä. Että me ei enää pyöritetä sitä yksittäistapauksellista harkintaa sellaisissa teknisemmissä ratkaisuissa. Nämä järjestelmät voi palvella siinä huomattavasti paremmin ja me voidaan sitten siirtyä tämmöisiin lupaa kevyempiin menettelyyn tai joskus jopa jättää se lupa kokonaan vaatimatta. Ja sitten tämä luvan saannin nopeuttaminen. Se, että tämä tempo vähän tästä nousisi. Meillä on pitkät käsittelyajat. Nämä on vuosien prosesseja ja meillä ei oikein siihen ole enää varaa. Ja meidän pitää nähdä myös tämän Suomen merkitys investointikohteena laajemmin. Ja nämä ympäristöhyödyt, mä jo totesin, että nämä pitää tulla mukaan tähän tarkasteluun. Näiden järjestelmien toimivuus on myös niin kuin ympäristön kannalta tosi tärkeä asia. No, mä oon jo monta kertaa maininnut nämä hallitusneuvottelut, ja se on nyt tosi tärkeä juttu. On hyvä, että täällä on ministeriöt todennut että, ja tässä alivaltiosihteerit, korkeat virkamiehet totesi, että tämä pitää olla tulevankin hallituksen agendalla, ja me ollaan tästä ihan samaa mieltä. Juuri näin sen täytyy olla. Ja meidän viesti on se, että tämän palvelukerroksen nopea valmistuminen, tämän eteenpäin vieminen, tälle rahoituksen turvaaminen ja myös tämä käyttöönottovaihe on tosi tärkeä turvata.
Ja sitten tämä eri hallinnonalojen viranomaisten mukaan tulo ja sitoutuminen siihen, että nämä järjestelmät kytketään tähän systeemiin, eikä niin, että me ylläpidetään niitä siiloja ja omia hiekkalaatikoita. Pitemmällä tähtäimellä on varmasti oltava realistinen, että kuntasektori ei ihan tähän vauhtiin nyt kykene, mutta heidän mukaan tulo, niin kuin tässä aamulla paneelissa kävi ilmi, ja minun mielestä siinä oli ihan tätä samaa henkeä, että pitää olla nämä kysymykset täällä mukana. Meillä on kaikki maankäyttöasiat, monet lupa-asiat kunnissa, ja sen vuoksi on sen hakijan kannalta erittäin tärkeää, että ollaan mukana. Ja sitten mä tuossa aloitin siitä, että me 2014 vuonna sitä aikaisemmin alettiin pohtia tätä digitalisaation hyödyntämistä, ja silloin jo, oikeastaan silloin puhuttiin ehkä automaatiosta ja sen hyödyntämistä, ei ehkä niinkään vielä tekoälystä, mutta kyllä se seuraava hyppy ja se meidän katse pitää olla siellä, että nämä järjestelmät on sellaisia, että ne aidosti palvelee meitä kaikkia, että sieltä tulee valmiita pohjia, valmiita ratkaisuluonnoksia ja sillä tavalla me pystytään niin kuin vielä entisestään niin kuin tehostamaan tätä, että tämä ei ole kuitenkaan niin vaikeaa työtä sit lopulta, etteikö tässä voitaisiin myös tämmöisiä automaatio- ja tekoälyjärjestelmiä hyödyntää.